ehkä hauskin yksittäinen tämmönen reaktio oli kun mä olin pesemässä jo niitä Tessa-meikkejä pois, kun mulla oli siellä lokaatiossa vaihto takaisin Tomiksi. Niin mä olin miesten vessassa pesemässä meikkejä, mutta mulla oltiin otettu kyllä toi perukki jo pois, mutta onhan mulla tää omakin fleda aika pitkä, niin mulla oli siis mekko ja meikit nyt edelleen, mä pesin niitä siinä ja semmonen vanhempi mies tuli sinne, astui vessaan ja säikähti pahan päiväisesti ja meni ulos ja katsoi sitä ovea, että oliko tää miesten vessa? Puikkasin silleen, että ei mitään hätää, että tuu tänne vaan.